Kevään saapumisen huomaa monesta asiasta. Se näkyy muun muassa luonnon vilkastumisena. Luonto herää talviunesta, kasvit nousevat maasta ja ensimmäiset kukat alkavat kukkia. Lehtonäsiä eli riiden marja on kevään ensimmäisiä kukkijoita. Se on pieni, noin 60-100 senttimetriä korkea niukasti haaruva pensas. Näsiän kukat puhkeavat suoraan varresta. Voimakas tuoksuiset, väriltään vaalean violetit, ruusun punaiset, sinipunaiset tai joskus valkoiset pärättömät kukat puhkeavat ryhminä ennen lehtiä. Näsiä kukkii tavallisesti toukokuussa, mutta leutoina keväinä kukinta alkaa jo maaliskuun lopulla. Sen viehkot kukat houkuttelevat hyönteisiä ja myöhemmin linnut syövät sen marjoja. Ihmiselle pensas on tappavan myrkyllinen. Raparperitkin, hyvin tuttu kasvi pihamailla, herää talviuniltaan joka kevät samaan paikkaan. Se puskee versonsa pinnalle ja avaa lehtensä ammolleen. Yleensä raparperit nostavat päätään vasta toukokuussa.